Heiluku heinämies. Siihen, kun osasit sitten. No niin, just. Pääsi kuviin. Kusi. No niin. Hienosti. Hienosti suju Maximus. Hienosti suju. Istuisikohan sä tuossa levyn päällä? Niin nyt, kun se on just kusassu, niin nyt se ei kausu. Se ei välttämättä kusa se heti perään. Siitä lähti irti. Koko paska. Hyvä koppi. Voisin sanoa, että on kyllä takia.